Tervetuloa Nepa-vlogiin. Tänään ollaan yötä saaressa ja pistetään nyt vissyksikin samalla tosta. Joo, tosiaan ollaan täällä erämaassa matkassa. Meillä mukana on Niko, eikä Ikis, ja Miko, eikä Ryhä. Ja ollaan tosiaan täällä erämaassa. Niin kuin näkyy, kuinka kaukana oli se lähin tie? Joku 15 kilsaa. Joku 15 kilsaa on lähin tie tästä paikasta, että tää on aika kaukana täältä, mutta joo, tosiaan 24 tuntia pitäisi täällä olla ja kello on nyt 2. Kello on 2, eli 24 tunnin päästä kello 2 saadaan lähteä täältä niin sanotusti vittu. Joo, Miko uhkailee, että se heittää Nikon Matongen järveen, mutta en usko. Tätä lenti hyvin. Tosiaan tässä on meidän teltta ihan itse kasattu, että ei oo mitään, ja Miko näyttää nyt miltä näyttää teltta sisältä. Siellä on todella kotoiset. Siellä on todella kotoiset. Mulla on yksi asia tyyny, että mulla ei mitään patjaa, että tuolla nukkuu nyt 3 ihmistä ja meillä on nyt makkaraa tossa messissä ja... Ai sulla on santtu kädessä. Miten se sille? On. Kun 24 tuntia ollaan, niin ruokanlähteenähän toimii virveli. Sitten yksi mato onkin, kun Miko heitti yhden jo järveen. Sitten toinen virveli. Nyt tuo jääteen heiluu sen verran. nyt. Oi vittu! Oi vittu! Helvetin vittu! Joo, nyt ollaan istuttu tässä vähän aikaa tässä meidän penkillä, mikä asennettiin ja... Vittu, haisee. Totta, mutta kaveri kusi haisee. Se on jääkaappihan meillä ei ole, niin tää on meidän jääkaappi. Tää järvi tässä näin. Voidaan jääteitä käydä hakemassa. Ja tosiaan nyt Niko yrittää vetää shotgunilla Sanders. Tuleeko sieltä mitään? Joo, itse jo. Meniks ykösen? Joo. Tää äsken pituuks tyhjää. Potti on hieno täällä erämaassa. Saataisiko kalaa tässä? Erämaa. Chatti, kato ympäri. Kiitos, me ollaan erämässä. Me ollaan erämaa. Joo. Mesta esittely, eli tossa kannettiin tommonen penkki, löydettiin tohon. Tossa on meidän fisupyyhe, teltta. Kamoi on tossa. On meidän kalapaikka, siellä on Niko kalalla. Tällä hetkellä tossakin on penkki ja pöytä ja siinä on notski. Tossa laittaa notski pystyy. Hieno mesta kuitenkin tänne erämaan. Mitä vittua tää on? Jumalauta linko! Puhahtii saatana taas. Kello on Tasan 7. tuon verran. Ollaan nyt 4 tuntia täällä oltu ja onhan tää ihan hauska ollut. Vähän ollut tylsää, mutta kohta aletaan makkaran paistoa ja Nikon Matonkin, jos saatais vähän kalaa, niin niitä aletaan friteeraamaan. Joo, kohta laitetaan notski pystyyn. Vai mitä? Kyllähän me tehdään näin. Joo, nyt viritellään notskia. Tuolta näyttää notski. No joku nyt jättänyt jotain kamaa ja... Se on meidän polttopuut tällä hetkellä. Ei mikään paras saldo vielä, mutta tuolla toi Miko nyt vähän riehuu ja laittelee noita. Joo, et kyllä toi tossa lähtee paraneen, mutta... Joo, no tuolla toi joo. Ei siellä kyllä niinku mitään näy. Autofarmi loistaa, että pitäis nyt vähän ruokaakin saada tähän iltaan. Ja lisää. Mä otan yhden Pepsin tosta ja... Vähän on kyllä tylsää ollut tässä. Ei oo tullut oikein kalaa tai mitään, mutta... Tässä on tää meidän spotti ja... Ollaan tässä näin. En kai mie. Muuten vaan. Oltiin tässä äsken Moglessa. Kuinkas monta Moglea sä sait? Onko hän vittu kertaakas vetänyt? Joo, tulet saatiin tehtyä ja... Tulee tänne päin. Ai vit! Homo. Roomahtaa ja torvit olkapäällä, mä lupaan olla täällä. Sua varten,
Joo, tässä ollaan Noskil nyt, lämmitetty. Syötiin makkarat tossa ja nautitaan vaan. Eiks vaan? Kyllä. Kajarilago! Ja vikaa Pepsi tosta avauksesta. Ne tuli vähän meininki. Miksi sulla on skootteri pöydällä? Koska mä voin pitää sitä siinä. Kuka sä luulet olevasi? Riki Sorsan veli. Saattaa. Tää unta olla. Saattaa. Markku odotetaan tuonne kivelle nyt. Nestori menee. Ja sitten pitkä hyppy. Se pääsi sinne. Eikä edes kastunut. Ai vittu kastunut. Ihan kuiva. Mitä vittua? Mitäs mä nyt päästä pois jätkä? Vittu mikä ukko saatana. Meidän pitää olla yötä täällä, sä oot kuivua näitä saarengossa. Housut vaan pois ja... Sieltä tuli semmonen saalis. Se näkyy kilometrin Paljon kello? että juuri on tullut Kello on 9, ollaan täällä ihan mestoilla. Nyt vittu se saatana kamera. Mitä vittua? Joo, nyt me näettiin Miko, että se on paskalla täällä. Näkyykö? Se on jo istumassa. Soto. Missä se on? Tuolla se on. Aseita. Se istuu. Istuuko se? Tuolla. Oota kun mun pitääkö kusella? Vaskot se johonkin tähänkin? Joo. Hyi vittu, mitä he... Joo, saatiin tosiaan mega aamupalaa tässä. Joo, kalat on kalastettu. Tossa ollaan friteeroitu meidän kalat. Päät lähtee syötiksi. Perkattu, ei ole vielä friteerattu. Tohon laitetaan kohta paistumaan. Ei me niitä friteerata missään vaiheessa kyllä. Me ollaan nyt tällaista tämmöstä sitruunapippuria tässä. Sitten Mikolla suolaa ja noin laitetaan tohon kohta paistumaan ja hyvä tästä tulee. Kello on nyt, paljon kello on nyt? Vähän yli 11. Vähän yli 11. Äläpä saa se käsiin. Ollaan täällä. Spoti laskeltiin tuossa kalalla ja kohta päästään iltapalan pariin, että ai että nautitaan. Nautitaan. Paisteelle saadaan pikku iltapala tosta näin, että kyllä kelpaa. Ai että ei ole kuin yhdet makkarat syöty tänään, niin siihen. Näistä vielä vähän. Nyt on safkat ready. Tuolta näyttää. Tossa on vielä lisää. Tossa on vielä pari safkaa. Mikolla oli ruisleipää. Tossa on vielä pari. Ottakaa sitä lihaa vittu chattiin. Ai että kun on hyvän näköistä. Nyt makustellaan nää tästä ja sää näyttää tulta. Ihan jees meininki. Joo. Tultiin tähän kaupungille peliä lataa puhelinta, että kun lähdetään saareen. Sakissa. Nimi on Mauna. Ei oo Mattikainen. Joo, jätkät painaa tos konkeen. Ui vittuni. Ilmassa, joo. Hello gentlemen. Hello. Onko tässä Olgassa vielä karaoke? On se ainakin joskus. No vittu, Kyllä me eilen käytiin karaokeessa. Joo, tultiin tähän baariin. Niko, laula vähän mukana. Aika hyvä laulu. Laula nyt vähän mukana. My brother's gonna be breeding
beating time. I want it. Beating time. Ja siis täällähän on meininkiä, että Ois voinut yhden oluen tehdä. Älkää ikinä jumalauta tulko sillä suu. Oltiin menossa vittu jumalauta yhdelle oluelle. Kello on vittu 2:30. Siltä se menee 3 kiinni. Tää menee kiinni. Vittu mikä mulla. lähteä tuonne takaisinpäin, kun Niko tosiaan hävitti sen avaimet. Olla minua. Tälle tuli hirveät lauluhimot, kun siinä eessä nyt laulaa joku mies, niin tää nyt vetelee tässä omaa karaokea. Vanhan valo. Kaveri just kusi tohon. Tai minä. Niin, Niko. Nessi. Mitä? Nikol meni nilkka. Kun tapaa turma. Nyt kävi tapaa turma, Nikol meni nilkka. Ei vittu, se oli tuo vittu katukivet. Tuo kaapo! Tuo kaapo! Anna vähän. Toimii. Laata sä se vittu viskunen jää. Joo, nyt ollaan beissiin saavuttu kello. Mitäköhän vittua se taas? Vaille 4. Sen verran se on. Mä hetki nukkuu. Otin tässä hetki nukkua, lähdetään aamukalalle ja näin. Se nukkuu ilman makuupussia. No ei täällä enää kylmää. Ei oo mulle tosiaan makupussia näillä on. Ei nyt sattunut ottamaan. Tosiaan kello on 5 jotain aamulla. Ottele vähän auringon nousuuta. Ai jees. Miko nukkuu sikeesti ja Niko lähti itse asiassa vittu. Joo. Ole hiljaa. Joku ehkä tunnin tossa äsken. Heräsin nyt katsoa tätä aurinkoa, onhan tähän jees. Katsellaan fiiliksiä kun Miko tosta heräilee, että mikä on meininki. Se ei muuta niin jalkaa tää keli. Ai saatana, kun on hienoa. Toi Morgan Freeman koputtelee ovella ja mietin, että mitä vittua, että pääsikö tältä jo vittu. Kun tää meidän haaste on loppunut, niin pitää kävellä 10 kilsaa sit vielä himoa. Joo. Saari jää nyt taakse. Kello on varmaan 6. Lähdetään 10 kilsaa kävelemään. Niko pääsi kotiin.